Maailman parhaat pesäpalloilijat kokoontuvat legendaarisiin Itä-Länsi-otteluihin ensimmäistä kertaa Joensuuhun 29.6.–1.7. Ottelut pelataan Upo Uudella Kerupistadionilla Mehtimäellä. Suomen pitkäaikaisin tähdistöotteluperinne on elänyt ajan mukana ja noussut suomalaisten urheilutapahtumien joka vuotiseksi klassikoksi. Joukkueet kohtaavat yhden viikon lopun aikana viidessä huippuottelussa. Ensi kertaa Itä ja Länsi olivat vastakkain Helsingin Hesperiassa jo vuonna 1932. Itä-Lännessä yhdistyy perinteinen urheilujuhlan henki, moderni tapahtumajärjestäminen, katsomoviihtyvyys ja kilpailullisuus. Tiesitkö, että pesäpalloilija saattaa juosta ottelun aikana yli 10 kilometriä, heittää palloa jopa yli 120 metriä, lyödä palloa parhaimmillaan 180 kilometriä tunnissa ja pinkoa 60 metrin matkan 7 sekuntiin. Pohjois-Karjalan maakuntaliitto tarjoaa maksuttoman sisäänpääsyn A-poikien otteluun perjantaina. Ottelu-aikataulut ja lippujen hinnat Löytyvät itäläinen verkkosivuilta alla olevasta osoitteesta.